Jokamiesluokan startup-kisa. Joo, tällaisessa ollaan mukana. Tämmöiseen yrittäjyyteen kannustetaan Jokamiesluokan startup-otsikolla. Tässä on nyt 6 viikkoa käynnissä, jolloin 6 mukaan valikoitunutta kilpailijaa, tämmöistä startup-yrittäjää, kisailee erilaisissa tehtävissä ja sitten 6 viikon jälkeen parhaiten näissä tehtävissä pärjännyt voittaa 10 000 euron mainoskampanjan uudelle yritykselleen Radio Novassa. Ja nyt sitten ensimmäinen tehtävä näille 6 kisailijalle on annettu jo viime viikolla. Ja siellä nyt sitten piti muotoilla tämmöinen minuutin mittainen puheenvuoro, että miksi juuri sinun täytyy ryhtyä yrittäjäksi. Ja tämä puhe piti suunnata omille läheisille, perheelle. Ja nyt sitten siellä voittajaksi näistä 6 kilpailijasta on valikoitunut Asmo Saloranta. Hyvää huomenta. No, hyvää huomenta. Hyvä Asmo. Hyvä Asmo. Kerro tähän ihan kärkeen vielä tämä, mikä tämä sun yrityksen idea on? Eli minun yrityksen idea on peliyritys. Tehdään mobiilipelejä. Mm-hmm. Ja meidän ensimmäisenä pelinä on tämmöinen legendaarinen suomalainen leikkiautopeli Neppis. Tuodaan nyt hiekkalaatikolta mobiilipuhelimiin. Siis perinteinen Neppis kännyköihin. Kyllä. Yksinkertainen idea, niin kuin kaikki parhaat ideat ainakin jälkikäteen tuntuu yksinkertaiselta. Siis kerro ylipäätään. Jokainen suomalainen pelifirma on jossain vaiheessa miettinyt tämän pelin tekemistä, mutta kukaan ei ole uskaltanut lähteä tekemään. Tämä on juuri näin. Kaikilla on ideoita, mutta ne on kovia jätkiä, jotka tekee niitä. Miten se toimii? Se toimii ihan kaikilla tietenkin puhelimilla ja tableteilla. Siinä on 3D-peli ja siinä swipataan, eli siis nepataan autoa eteenpäin aina vuorotellen. Tuommoinen monin peli tulee olemaan sitten, että sinne pystyy pelaamaan vaikka 4 kaveria eri laitteilla toisiaan vastaan. Okei. Ja sä oot tässä ihan tosissaan liikkeellä, koska olet sen ympärillä nyt sitten perustanut yrityksenkin. Millä tavalla sä esimerkiksi sun läheisille, perheelle perustelit sitä, että nyt lähdetään tälle tielle? Eihän kotona istuminenkaan kovin tuottavaa puuhaa ole. Ja mitäpä tässä voisi sattua, pahinta mitä voisi tapahtua, että ei tässä jalkamme poikki vaikka kuinka kukaan ei pelaa tätä peliä. Niinpä. Tämä on hyvä asenne näin. Mitäs perhe sanoo tästä kaikesta? Hyvinhän suhtautuu. Toki se perheen lisäystäkin sai justiinsa ja piti vähän miettiä tuota toimeentuloa, mutta uskotaan niin vahvasti tähän koko perhe, että pistetään kaikki all in ja katsotaan miten käy. Toi on hieno asenne. Onko sulla, Asmo Saloranta, onko sulla tämmöinen yrittäjähenkisyys jotenkin veressä? Kyllä se taitaa, niinkin voi sanoa, että tämmöinen sisäinen yrittäjä. Mm. No sä selvisit nyt sitten parhaimpana tosiaan tästä ensimmäisestä tehtävästä ja se nyt sitten jatkoa seuraa, nimittäin nyt mä annan sulle tämän seuraavan tehtävän. Ja okay. se on tällainen, että sun pitäisi valmistella noin 1-2 minuutin mittainen puhe tästä sun yritysideasta mahdolliselle rahoittajalle. Eli nyt vähän eri näkökulmasta ja siinä pitäisi ottaa huomioon esimerkiksi, että miksi asiakkaat tarvitsee tätä sun palvelua tuotettaisiin. Ja miten sillä saadaan kassavirtaa aikaan. Tämähän nyt tietysti rahoittajia varmasti kiinnostaa. Eli nyt sitten sitä laatimaan. Mm-hmm. Sitä laatimaan ja katsotaan, miten käy. Me seurataan Radio Novassa tätä hommaa etenemistä. Kiitoksia Asmo Saloranta. Hienoa, että Suomessa on tällaisia yritteliäitä ihmisiä. Hyvää aamujatkoa. Moi. Moi moi. Auta suosikkiyrittäjän alkua pärjäämään kisassa osoitteessa jokamiesluokan startup.fi. Yhteistyössä Radio Nova, yrittäjät ja Fennia.